Lassi KV, Ella Luvio. Täällä kolme kaulakoille uitiin Ida Reini. Täällä neljä syki Jyväskyläri Jeri Lampi. Täällä viisi syötykset Jyviä Kalenius. Täällä kuusi Helsi Forssinsonskaatit Olivia Helsti. Täällä seitsemän kannassa Kuohuinen Lottaaria Ollila. Ja täällä kahdeksan ääntävä pisajien Dea Amanda Heikko. Tuloksessa tuli niin lähellä. Jäteläkkaa 33-16, 24, Kalerios 35-71. Ja tuloksilla nappasi Mea Amanda Heinola, jolla kisaajista. Ja nämä ovat pian, mitä tuloksia, joita taululla näkyy. Eli Jäteläkkiin nopein 30